Oli niin musta, et jouduttiin keisari leikata tuona päivänä mielikuuntas pime ja järkipalo. Suomi räppin kärki krippasi heinillä härkien kautta. Lysääliä ojelehtiä, maailmanlopun arkkitehtiä. Innosta tipata nyt riivattu lakikirjan lehtiä. Lakikirja on paskakirja, siinä ei oo kuvia. Sanot otis tomaatit rinkien sijalla pitäen purpuraväristä huomioon musta. Swag on uusi musta, swag musta. Tuutiksen taivas on eri kotone, siellä on Rolandin Juno kutone, 106 60 sekä tietysti Jupiter 8 kutone. Siellä on 80 86 06 90 91 01 ja